se viimeinen, mitä mä muistan, on, että tuli yksi niin kuin supistus, hirveän kippe, joka ei niin kuin lopettanut. Hei ja tervetuloa tänne Ruotsin suomalaisittain kanavalle. Mä oon Kati ja mä oon syntynyt ja aina asunut täällä Ruotsissa. Ja siksi mun suomen kieli ei ole niin hyvä. Tänään mä ajattelin puhua minun kolmen lapsen syntymistä, siis synnytyskertomukset. Mulla on kolme lasta. Vanhin on 26 ja nuorin on 10. Ja ne on ollut kolme aika erilaista synnytystä. Se vanhin poika, kun se syntyi, mä olin 24, kun mä olin suunnilleen. Ja se oli kesä. Ja laskettu päivä tuli ja meni. Ja sitten kun oli kaksi päivää mennyt yli, ja mä menin nukkumaan ja varmaan kerkisin nukahtaakin ehkä. Niin yhtäkkiä tuli niinku pikkusen vettä siis. Niin, mutta se oli vain vähän. Niin mä soitin ensin sinne sairaalaan. Synnytysosastolle tai mihin se tuli. Ja ne käski tulla sisään sinne, niin mä ajettiin sinne. Se oli likellä, kun silloin me asuttiin eri kaupungissa, kun poikien isä opiskeli silloin moottoripyörää mekaanikoksi. Niin me asuttiin silloin eri kaupungissa. Ja siellä se sairaala, se oli vain 5 minuuttia, niin sitä oli siellä. Niin me mentiin sinne. Ja ne näki, että se on niin kuin alkanut, mutta se tietenkin aika hitaasti niin kuin edistyi, en mä tiedä. Ja mä muistan, että mä olin monta tuntia ammeessa, klypoammeessa. Niillä oli amme siellä. Ja mulla oli suihku niin kuin päällä kanssa, aina kun tuli niitä supistuksia, niin mä niin kuin suihkutin mahaan. Poikien isänä välillä päästi vettä pois sitä ammeesta ja välillä se nukkui. Se oli semmoinen säkki, mitä on niitä semmoisia sakkosäkkiä lattialla, niin se nukkui siinä aina välillä. Ja mä sain niin kuin kivulievytystä. No mä sain sitä, mikä se on, mitä hengitetään. Mä en tiedä, mikä se on suomeksi. Ruotsiksi se on lustgas. Sitä mä sain. Ja sitten mä sain jotain muuta kans. Ja mä en muista sen nimiä, mutta se oli jonkunlainen kivunlievitys. Ja sen mä sain vaan ensimmäisellä kerralla. Siis kun vanhin lapsi syntyi. Ja sitten mä sain sen, kun ne panneet niin selkeään sen piikin, jossa on jonkunlaista niin kivun lievitystä. Niin kun mä sen olin saanut, niin mä muistan, että silloin ei tuntunut niin mitään, että ne ei käynyt kippeästi enää, ne supistukset vai mitä ne on. Mutta tässä kun se syntyi, niin silloin se tietenkin kävi. Ja se syntyi sitten iltapäivällä. Että me tultiin sinne niin yöllä ehkä. Puolen yön yhden maissa, ehkä jotta en mä tiedä. Ja sitten seuraavana iltapäivänä poika syntyi. Että se meni hyvin. Ja toinen lapsi, se oli, siitä meni vain 1,5 vuotta suunnilleen. Ja toinen lapsi syntyi talvella. Ja silloin me asuttiin, mut ei muutettu tänne. Niin kuin, tai asuttiin talossa niin kuin
suunnilleen 30 kilometriä täältä. Ja mun äiti asuu täällä kaupungissa. Niin, ja vanhin poika oli 1,5-vuotias. Niin me oltiin varattu, niin kuin, että mun äiti on lapsellikkana sitten, sitä kun meidän pitää lähteä. Ja silloin kun oli se niin kuin laskettu aika, se päivä, niin me mentiin mun äitin tykö ja me oltiin yötä siellä, niin kuin varalta, vaikka eihän me tiedetty, että tuleeko se silloin. Mutta se oli tuuria, koska se alkoi silloin yöllä tulla niitä supistuksia. Niin vanhin poika jäi mun äitin tykö ja me lähdettiin ajamaan sairaalaan. Ja täältä se on pitkä matka. Täällä ei ole meidän kaupungissa mitään semmoista niin kuin synnytysmahdollisuuksia, synnytysosastoa. Mutta lähin sairaala, mihin me mentiin, onko se suunnilleen 90 kilometriä täältä, melkein 100 kilometriä täältä. Ja se oli yötä ja keskellä talvia ja satoi lunta aika lailla. Että me saatiin ajaa aika hitaasti. Mä yritin olla tämän näytä, että käy kippeästi, että ei poikien isä aja liian nopeasti autolla. Ja se meni, niin kuin, että mä sain silloinkin sitä, mikä se nyt on, mitä hengitetään, pidetään sinne naamariassa, niin kuin hengitetään, milloin haluaa, niin kuin, siitä sen läpi. Ja sitten mä sain sen, mikä se leikään pannaan kanssa. Ja poika syntyi sitten kans iltapäivällä seuraavana, että se meni niin kuin kaikista noppeiden tai helpoin. Ja seuraavana päivänä me saatiin jo lähteä pois sieltä. Että se oli se. Ja sitten meni suunnilleen 14 vuotta siihen, kun tytär syntyi. Ja tyttärillä on eri isä, että se ei silloin asunut täällä, että sillä oli talo 40 kilometriä täältä. Ja se oli töissä silloin, kun se alkoi. Mutta tytär ei tullut laskettuna päivänä, kun siitä meni 2 viikkoa yli. Kun oli mennyt 2 viikkoa, niin silloin se vähän niin kuin, että se alkoi tuntua sillä niitä kippeitä supistuksia. Ja mä soitin sinne synnytysosastolle, ja ne käski tulla. Niin mä soitin sille tyttären isällä, niin se lähti töistä ja tuli tänne. Ja mä jätin sinne sairaalaan. Mutta se oli ihan erilainen synnytys, että se meni niin hitaasti. Se niin kuin tuli ja sitten se lopetti ja se sillä lailla. Niin vielä seuraavana vuorokausi myöhemmin ei ollut mitään niin kuin kunnollista tapahtunut. Ja mulla oli kyseessä 1,5 vuorokautta myöhemmistä illalla, niin ne ei oikein niin kuin halunnut lähteä käyntiin, ne supistukset. Ne antoi semmoista niin kuin ainetta, että se käynnistys. Ja mä muistan, se viimeinen, jota mä muistan siitä synnytyksestä, on, että mä istuin semmoisen jonkun ison pyöriän pallon päällä, niin kuin sen sängyn eessä. Ja mulla oli se naamari ja sitä mä vetelin niin paljon kuin pystyin. Se viimeinen, mitä mä muistan, on, että tuli yksi niin kuin supistus, hirveän kippe, joka ei niin kuin lopettanut, kun nehän tavallisesti nähdään, tulee ja sitten se heittää ollen kipeä ja sitten tulee sillä. Mutta se ei mennyt ohi, se ei mennyt yli. Ja mä sain panna sänkyyn maata ja ne tarkisti ja niitä, niin kuin sitä lasten, miten se voi. Ja yhtäkkiä tuli hirviä hosuminen ja mä en muista niin paljon, kun mä olin niin kippeen. Mä hengitin sitä, mä olin ihan pökkyrässä. Mä yhtäkkiä ne rupesi juoksuttaa sitä sänkyä, jossa mä makasin. Mä niiden sairaalan käytävien läpi johonkin muuhun paikkaan, muuhun huoneeseen. Ja ne antoi mulle jonkun naamarin, jonka läpi mun piti hengittää ja sitten mä en enää muista mitään.
Ja silloin se oli myöhäinen ilta. Seuraava, tai mä muistan sitten, on seuraavana aamuna, kun tyttären isä tuli niin näyttämään tytärtä. Tämä oli koko sen yön nukutuksessa, tai nukuin tämän nukutuksessa. Että se oli niin kuin, tuli hätäsektio. Se tuli hirveä kiire. Multa rupesi istukka irtoamaan. Onko se istukka? Se niin kuin rupesi lähteä irti ja tyttären niin kuin sydänäänet meni huonommaksi. Että se tuli kiire. Ja multa oli lähtenyt aika paljon verta. Että ne oli antanut mulle 4 pussia verta ja 1 pussin, mä en tiedä mikä se on suomeksi, plasmaa. Ja sillä kerralla mä jouduin olla siellä sairaalassa varmaan melkein viikon verran. Että siitä meni niin kuin enemmän aikaa toipua siitä synnytyksestä. Ja jos se olisi ollut mun ensimmäinen synnytys, niin se olisi varmaan ollut mun viimeinen kanssa, että en olisi enempää sen jälkeen uskaltanut tehdä. Että semmoset kokemukset minulla oli. Että kaikilla on erilaista, että sehän on harvinaista, että tulee tuolla, että istukka irtuu. Mutta semmoista. Eipä mulla muuta tällä kerralla. Kiitos kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!